Kiitos ihana Hair Saloon Kallisto ja Alina mun upeasta tukasta. Mulla on tänään debyyttikeikka tuolla Kapsäkki musiikkiteatterissa ja nyt mä oon ihan täysin valmis sinne tällä mun upealla tukalla. Mä oon niin onnellinen ja kiitollinen. Ihanaa olla täällä. Täällä on ihana tunnelma ja lämmin tunnelma. Ja upeeta jälkeä Alina teki. Kiitos paljon!